Noniin, moi Hene. Moi. Lauantaina Jospa tulee tänne Helsinkiin. Millä mielellä? No odottavaisin mieli ainakin, että kiva kohdata monivuotinen kotiseura taas. Syksyllä käytiin Joensuussa pelaamassa ja pitkälti hyvä ylivoima ansiosta saatiin ehkä pistettyä. Saa nähdä minkälainen matsi on tulossa. Kuka on Jospan vaarallisin? Jaa, paha kysymys. Siellä on monia hyviä äijiä. Eka nyt tulee mieleen tietysti Tuomaisen Juhani tuolta Suomen sydänmailta Savosta, kuten itsekin. Niin Väänäsen Petri, sen Markus sit säästää varmasti sen rinnalla hyvin. No mitä odotuksia pelistä? No varmasti kova matsi on tulossa. Että siellä on Jospa taas jo perinteisesti ainakin 3. vuosi putkeen surkea alkukauden jälkeen äitynyt taas huimaan vireeseen. Paljonko liian, onko se yksi tappio taitaa kevätkaudella. Et tosissaan saadaan kyllä parasta laittaa, jos meinataan pisteet siitä ottaa. No mitä tehoja sä meinaat tehdä sunnuntai? No nyt on ehkä semmonen, että kunhan tärkeintä olisi päästä ensiksi pelaamaan. Sitten kaikki mitä tulee niin on plussaa. Et jos kentällä niin kyllä sitä jotain pitää hieman purasta. Sitten vielä joku muisto Loviisasta, ei kun Joensuusta. No paljon hyviä muistoja, tosi rakas kaupunki itselle. Siellä tosiaan tuli pitkään asuttua ja pelattua ja opiskeltua. Kyllä siellä Joensuussa taas kun tulee ehkä mieleen se että kun siellä hurjan kevätviren saa taas päälle, niin vastustajalla on varmasti hankalaa. Että kovat tsemppi tarvitaan lauantaina. Kiitos. Kiitos.